No mutta oikein makoisaa päivää taas kaikille. Tosin tää video on kaukana makoisasta. Nimittäin tänään tsekataan pitkästä aikaa Suomen pahimpia, oksettavimpia kouluruokia. Tätä on paljon nimittäin pyydettyä. Hei, sulla on 5 sekkaa aikaa tykätä tästä videosta. Tai sulla maistamaan pirtelöä, jossa on sekasin piimää, ketsuppia, sinappia, kantarelleja. Sit siitä löytyy kynsiä myöskin totta kai, vähän hiuksia ja parsakaalia, tomaattia ja mitä kaikkea muuta. Siinä oikeastaan olikin, joten tykkää tai maista ja tilaa ihmeessä kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Tänään siis kuten aikaisemminkin tsekataan kuvia IG-tililtä nimeltään Kelvoton kouluruoka, mistä löytyy paljonkin IG-kuvia, mitkä kovinkaan makosan näköisiä välttämättä. Home disclaimer tähän väliin vielä. Mun mielestä yleisesti ilmainen koulusafka on hyvä juttu, mutta välillä se on vähän kyseenalaista, sekin on pakko myöntää. Välillä ne perunat ja vastaavat ei ole ehkä niin herkullisen näköisiä. Ja pistä meissä kommentteihin, mikä on sun koulun safkan arvosana asteikon 1-5. Totta kai 5 on paras ja 1 sen sijaan heikoin, mutta nyt kuitenkin hypätään kuvien pariin. Oi, onko siinä heti mun päiväuni? Kyseessä on vissiin kuvaksi mukaan ruokana jauhelihamaissi juttu ja kaupunkina Tohmajärvi. Ja mitäköhän tähänkin nyt sanois? Jauhelihamaissi juttu. Siltä kyllä vähän näyttääkin, että siellä kyllä maissit erottaa. Sitten tässä on ihme, onko tuota muusia. Näyttää sipulirenkaita. Onko niitäkin nykyään koulussa? Ei meidän koulussa vaan, jos ne on edes niitä. Mä en ole varma, onko näyttää musta vähän siltä. Mut toi on tommoista ja ennen kaikkea muovihaarukat, niin kuin kertakäyttöhaarukat ja lautaset. Onko teidän koulussa sitä käytöstä? Ei meillä ollut ikinä, paitsi joskus hyvin harva, jos oli joku niinku tyyliin joku ongelma vaikka keittiössä, että voi tiskata tätä vastaavaa. Ehkä tässäkin kyse siitä, mutta ei me kyllä se ole mitään muovihaarukoita. Niin mun mielestä on vähän ehkä outoa. Tää koko kuva näyttää siinä mielessä oudolta ja en tiedä. Tää on nyt siellä niinku sörssätty tää koko setti noin sekaisin. Ehkä tässä parempaa, jos olisi niinku silleen niinku laitettu hienommin, mutta näyttäähän toi vähän tommoselta eriskummalliselta ja en mä tiedä, sopiiks maissi tollasen jauhelihasörsselinkaan niin hyvin. Mä tykkään kyllä maissista ja jauhelihasta molemmistahan silleen erikseen, mutta tommonen sörsselssöni, niin en ehkä liikaa lämpöis. Voit olla hyväkin tottakai, mut ulkonäkö ei kyllä ainakaan mua liikaa houkuta. Et tässä ei nyt vielä nälkä tuu tätä kuvaa katsottaessa ainakin. Et tää on hyvä video, silloin sulla on niinku nälkä, sä haluat syödä. Niin katso näitä videoita, niin sun nälkä menee pois. Aika varmasti voin sen luvata. No mutta kuka sen saltijoukko on eksynyt? Vähän ytökän elämää siellä nyt sit tottakai. Tää kuva on vissiinkin Helsingistä ja helsinkiläiset, pistäkää kommentteihin, onko täällä saatissa jotain ötököitä vai onko tämä vain yksittäinen vahinko, koska mä en tiedä. Mä en ole Helsingistä kotoisin, koskaan käyn Helsingistä koulua myöskin. Mä asun nykyään Turussa ja oon Loimalta kotoisin, joten ei meillä ole ötököitä yleensä salaatissa, mutta ehkä se on Helsingin juttu tai sitten tämä on vain yksittäinen vahinko. Mene ja tiedä, en tiedä nimittäin faktana, mutta ei tää kovin kivalta näytä. En sit tiedä. Onko tässä mitään pahasunta ötököitä syö sinänsä, niinku terveyden puolesta, niinku ne voisivat terveellisiäkin, niinku kyllä niinku ötököitä syödäänkin, mutta niin en mä itse haluaisi kyllä, saati joku olisi tolleen niinku piilotettu ötököitä, kun toi tuskin on kuitenkaan tahallaan tehty, tai menussa tuskin lukee, että salattia ötököiden kerran, vaan siinä on vaan päätynyt pari ötökkää ja sillä sipuli. No tämmöstä sattuu, elämä on, mutta ei toi nyt kovin kivan näköistä mun mielestä ole kuitenkaan. No mutta hei, aina voi voittaa elämässä eikä varsinkaan saa Tuusulasta, nimittäin tässä Tuusulan koulun riisipuuro, olkaa hyvä. Mitä tähänkin nyt sit sanois ihan oikeasti? Tämä ei herätä mussa minkäänlaisia hyviä fiiliksiä. Ei herätä nälkää, ei herätä mitään nautintoa. Riisipuuro. Mä en tiedä miksi näyttää tolta, mutta se riisipuuro, jota mä oon syönyt, niin ei kyllä muistuta ihan kovinkaan paljon tota mielestäni. Et tossa on nyt joku mennyt ehkä keittäjillä pieleen tällä kertaa, et ei oo nyt ihan putkea vai mikä on teidän MP? Onks tää hyvä näköistä riisipuuroa, koska mun mielestä toi tossa on semmoista niinku kiinteä laidoilta, tossa keskellä on niinku tommoista vetisempää. Toi on tosi tommonen epätasainen kokonaisuus muutenkin, ja sit toi vielä kun toi on niinku heitelty yli noitten astioitten, niin se näyttää vielä niinku pahemmalta. Toki se ei ole keittäjien vika, että on likasta, tai no, on se periaatteessa osittain voi niinku siistiä, mutta ennen kaikkea kun oppilas on heittänyt puuroa tuohon ulkopuolelle, mutta se vielä niinku kruunaa tän kokonaisuuden, että näyttää niinku vielä pahemmalta. Riisipuuro. Ei ainakaan Tuusulan versio mulle, kiitos. Syökää kanaa! Paitsi jos olette Helsingissä, nimittäin tässä
Eräsikäisen koulun versio kana-ateriasta ja herra jestas. Tää on jo sillä tasolla, että meinaa tulla vähän pahaa olla. Toi miten toi teki tota sormellaan ja toi tämän kana-ateria mä täsin väliin kyllä ihan mieluusti, että en ehkä lähtis koittamaan edes, että millaista tota kana maistuu, vai ihan pelkän ulkonäön perusteella totesin, että ei, kiitos. Ei mulle kanaa tänään. Tänään kana ei maistu. Tänään ei ole kanapäivä, jos tulisi ton näköinen kana mun pöydälle. Että vaikka en olekaan mikään asiantuntija, musta vähän tuntuu siltä kuitenkin, että jos tota menet syömään, on joku terveysriski tyyliin salmonella tai vastaava, koska eihän toi ole edes kypsää tuolta sisältä. Et joo. Pistä lasitkin väärinpäin, koska tää kana on niin pahasti pielessä, niin mun lasitkin on yhtä pahasti pielessä. Älkä syökö, jos onneksi kanaa on tarjolla. Ainakin, tai no, omalla vastuulla sit ainakin, että mä itse kyllä skippaisin ja noin muut on semmoisia ihan fine kuvia vielä tähän mennessä. Ne on sellaisia niinku tiettäkö aika harmittomia mun mielestä, silleen ei ehkä näytä parhaalta, no okei, ne ötökätkin, ei sekä ole mitenkä mun niin paha. Mun mielestä toi oli kaikkein pahin tähän, mä sitten kaikkein toi video, se vielä korostaa tota, mut en mä tiedä. Ei tota kanaa mulle, kiitos. Mennään seuraavaan. Ihan suosialla. Mä en enää kestä tätä kuvaa ollenkaan. Ja seuraavaksi meillä onkin vuorossa tuntematon kuva nimittäin. Kuvatekstinä on ruoka tuntematon, kaupunki tuntematon. Joten mitä tämä on vastaassa kommenteissa? Mitä luulet, mitä tässä mahtaa olla tarjolla? Koska kun mä katson tota, niin musta on ihan tuntemattomalta. Siis ei mulla ole mitään haju, mitä toi voisi olla. En mä tiedä, jotain sörselsöniä se on varmasti. Toi voi olla hyvää. Mut ulkonäön perusteella se ei oo kovinkaan hyvää. Mut ulkonäkö voi pettää monissa asioissa, totta kai. En mä niinku dissaa liikaa pelkä ulkonäön perusteella ennistä mitä toi on. Mutta jos et tässä niinku, jos ei tiedä mitä ruokaa, niinku, mitä niinku ruokaa se on, niin se näyttää niin oudolta, epämääräiseltä, niin mä en täysin lähtökortti siinä vaiheessa jo. Mut tuntematon oli tämän kuvan nimi. Mutta tässä kuvassa sen se on kaukainen tuntemattomuus nimittäin. Kyllä se on totta kai pinaattikeitto, kaupunkina Kempele ja klassikko käynyt jälleen kerran, eli tota noin niin tuin jotain liisteriä, mikä jää tohon lautaseen jumiin. Pinaattikeitto, hernekeitto, kaikki muut keitot koulussa. Ne on välillä tommosia. En tiedä mitä niihin pistetään, mutta se on aika kiinteä se koostumus lopulta, niin kuin tässä kun te todetaan, että jos niin kuin keitto ei tipu, kun sitä niin kuin kääntää lautasen toisinpäin, niin asiat on mun huonosti, koska keiton kuulla semmoista niinku tippuvaa tai semmoista niinku vetistä, semmoista nestemäistä, koska se on keittoa. Sen kuuluu tulla alas, jos lautasin kääntää toisinpäin. Eli tässä vinkki teille, tehkää keittotesti. Kun teillä on keittokoulussa tarjolla, ottakaa keittoa normaalisti ja sit kun te olette omalla paikallanne, niin ottakaa lautanen kauniiseen käteenne, kaatakaa se toisinpäin. Ja sitten näette, että onko se hyvä keitto vai ei. Okei, tippu ehkä sylille, mutta mitä sen väliä? No ehkä ei ole kovin hyvä vinkki, älkää tekö tota kuitenkaan. Vaan tehkää toi kaveri, katsotaan kaverin syliin tota. Ei, älkää oikeesti, tää ei ole mikään kunnon vinkki. Mut siis pointteli kuitenkin se, että keiton ei kuulu olla tollaisen koostumukseltaan, että se ei tuu tuolta alas mitenkään. Silloin se ei ole keittoa. Se on ihan muuta kuin keittoa, jos on noin kiinteä tavara. Tosi muutenkin, mikä ruoka jää edes tolle lautaseen jumiin tossa tapauksessa? Kun mä koitan miettiä, niin en mä kyllä tiedä, mikä normiruoka jäisi tolleen kiinni, niinku normiolosuhteessa tehtynä. Koulussa se voi jäädäkin, mutta jos mä kokkaan perunoita, niin ei ne jää tolleen kiinni, eikä keitto, eikä mikään mun mielestä. Niin mä, no ehkä joku ketsupi voi jäädä vähän sillä, jos sitä ottaa, ja en mä tiedä, jääkö sekä. Siis mä en tiedä, mitä koulu tekee noin ruuillensa, kun ne jää tolleen kiinni. Mene ja tiedä, mutta näin se vaan on Kempeleessä. Otetaan vielä yksi kuva tänään, ja se kuva tuleekin sitten... Mistä se tulee? No se tulee totta kai Tuusulasta, nimittäin tässä meillä on Tuusulan pannari, hienolla kuvatekstillä varustettuna, totta kai. Ai että. Pannari, koulujen klassikko, jälkiruoka. Meilläkin oli usein pannaria ja se oli kyllä pakko myöntää Loimaalla hyvää. Mä ainakin tykkäsin siitä Loimaan pannarista, aina maistuu, ehdottomasti. Ei ollut mitään vikaa tyyli ikinä. Mut jostain syystä Tuusulassa on tämän näköistä. Ja toi voi olla hyvä, en mä niin kuin ulkona perässä liikaa vitti dissata, voisi olla oikeasti hyvää, mutta mä vähän epäilen, koska siis toi pinta, se ei jotenkin näytä vaan sellaista kunnon pannarit, tiettäkö?
Mulla tästä mieleen joku niinku leipä, ehkä homehtunut leipä enemmän kuin pannari. Siis tossa jotain hilloa vähän, hilloa, mutta ei hilloka pelasta mitä tahansa. Esimerkiksi hillonkakaan maistuu joku kaukosäädin tuskin kovinkaan hyvältä. Tai en mä tiedä, testan, pitääkö joskus koittaa. Varmaan hilloa ja kaukosäädin ehkä se toimisi. Mutta toi näyttää jolta homehtunut leivältä, tai vähintäänkin leivältä. Semmoiselta kovalta kääntyltä. Mutta se onkin pannaria. Niin kyllä monikin harmittaisi, kun olisi pannaria tarjolla, että se olisi ton näköistä. Tai jos toi on hyvä, niin sit harmittaisi, mutta ulkonäköpuolesta ainakin se on aika huono näköinen pannari mun mielestä ainakin. Et en tiedä, ehkä toi maistuu, mutta ulkonäkö on aika 0-5 settiä. Ja hei, tässä oli iso kasa oksettavia koulusafkoja. Hei muista, jokainen tämän videon tykkää ja skippaa sen pirtelön. Jokainen ei tykkää, joutuu syömään sen ja tilaa ihmeessä kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Tällä kuitenkin tästä kertaa, että se olisi ensi video siihen asti. Se olisi moro!